Näin helppoa on kotisivujen päivitys WordPressillä. Menet vain hallintapaneeliin, klikkaat haluamasi sivun auki ja edessäsi on näkymä, joka on tuttu esimerkiksi Wordistä. Pystyt näkemään aivan sellaisena tekstit ja kuvat, kun ne ovat sitten julkaistuna. Ja voit esimerkiksi lisätä tekstiä aivan helposti editorilla. Lisätä kuvia aivan helposti. Ja päivittämällä se tulee näkyviin. Voit esikatsella muutokset aivan nopeasti ja helposti. Ja tämä on näkymä, joka näkyy sitten asiakkaille. Näin helppoa se on.